Yksinään teitä autamaan. Kuljetaan yhdessä missä vaan. Tule mukaan katsomaan. Moikka! Tervetuloa tänne Savel Present YouTube-kanavalle ja tänne meidän studioon. Kiinnostaako metallinetsintä? Jos sä vastasit tuohon kyllä, niin voit jatkaa katsomista. Meiltä on kysytty monesti erilaisia asioita metallinetsinnästä moneen asiaan liittyen. Joten tehdään semmoinen pieni kooste näistä metallinetsinnän ABC. Metallinetsintähän on tosi koukuttava harrastus. Kun sä löydät sieltä maan alta jonkun aarteen, niin sitten tulee mieleen, että mitä kaikkea muuta sieltä voi löytyä. Ja se vie kyllä mennessään. Se on nähty. Mutta mitä ihan ensimmäisenä sun tarvii tietää? Ennen kuin sä lähdet harrastaa tätä tai suunnittelet sitä välineistön ostamista. Nämä on meidän näkemyksiä. Meillä on saattanut unohtua tästä jotain, joten te, jotka huomaatte tästä jotain puuttuvan tai lisättävää, niin kommentoikaa tuohon videon kommenttikenttään. Ja te, jotka suunnittelette sitä harrastamista, niin käykää lukemassa myös ne kommentit tämän videon lisäksi. Museoviraston sivulta löytyy todella paljon hyvää tietoa, lainalaisuuksia ja muita tämmöisiä metallinetsintään liittyviä juttuja, niin käydäänpä ihan ensimmäiseksi kurkkaamassa siellä. Katsotaanpa sitten, että mitä sieltä Museoviraston sivulta löytyy. Eli googlaan ihan hakusanaksi Museovirasto, jolloin päästään tonne Museoviraston sivuille. Ja sieltähän löytyy sitten tietoa vaikka kuinka ja paljon, muuta kuin vaan selailee ja lueskelee sieltä. Mutta siellä tämmöinen sivusto kuin kulttuuriympäristö ja sieltä löytyy arkeologia harrastuksena. Eli arkeologia ja metallinetsintähän menee melkeinpä käsi kädessä, että meidän metallinetsintä on lähinnä harrastamista ja se arkeologia sitten jollain ihan työnä. Mutta täältä löytyy muinaisjäännökset ja metallinetsijän opas. Ja sieltä päästään tällaiseen sivustoon, mennään tuonne alkupäähän. Eli tämän näköinen opus löytyy sieltä. Ja tässä on todella paljon hyvää tietoa metallinetsinnän harrastajalle. Kannattaa tutustua tähän ihan kunnolla, koska tätä meidän harrastusta kuitenkin sääntelee monit lainalaisuudet ja säännöt, että kaikilla olisi hyvä harrastaa tätä, niin on hyvä, että kaikki on tietoisia näistä asioista. Eli täällä löytyy ensin, että mistä voi hakea tietoa muinaisjäännöksistä ja niiden sijainneista. Täältä näkyy tämä meidän kyppi.fi-sivusto. Näytän sen teille vielä tuossa tämän jälkeen. Ja löytyy kaikista rauhoitetuista muinaisjäännösten, mitä niiden kanssa toimitaan. Saako siellä kaivaa maata. Sitten löytyy tietoa Ilpparista ja Museoviraston kysymyslehdestä. Ilpparinkin näytän teille tuossa vielä. Ja miksi löytöpaikan paikkatieto on tärkeä. Ja mitä tapahtuu, jos ei ilmoita löytämästään muinaisjäännöksestä. Ja mistä saa tietoa historiallisen ajan kohteista. Täältä löytyy todella paljon kaikkea hyvää tietoa. Siinä näkyy tuo kyppi kulttuuriympäristön palveluikkuna. Siihen mennään vielä hetken päästä. Sotahistoriallisia kohteita ja mitä tarvii tehdä, kenelle ilmoitetaan, jos huomataan kiinteän muinaisjäännöksen vahingoittuneen. Mitä tarkoittaa irtaimet, muinaisesineet ja mitä tehdään, kun sellainen löydetään. Pitääkö sitä puhdistaa, miten sitä säilytetään
ja sitten mitä tehdään vedestä löytyvien esineiden kanssa. Kaikki tieto löytyy täältä. Mitä tehdään löytämille kolikoille? Haluuko lahjoittaa löydön tai tarjoaa niitä lunastettavaksi? Eli siinä vaiheessa, kun tehdään ilpparia, niin siellä on kohta, että lahjoittaa sen museovirastolle tai sitten pyytää siitä lunastuskorvausta. Niin täältä tietoa, että mitä ne tarkoittaa. Ja lunastaminen on ollut aika pitkä prosessi museovirastolla. Olisiko niillä nyt 3 vuotta tällä hetkellä jonoa siellä, että älkää odotelko, että sieltä kukaan maksaa hetkeen mitään siellä löydöistä, kun sinne lähettää. Ja mitä niille tapahtuu, kun ne menee museovirastoon ne löydöt. Ja mitäs täällä oli vielä? Voiko niitä ostaa tai myydä? Kuka on maasta löytyneen esineen omistaja? Ja sitten muita noita viranomaisjuttuja. Täältä löytyy vielä ihan arkeologisesta tutkimuksesta. Ja sitten lopussa oli vielä metallin etsinnän harrastamisesta. Missä saa etsiä metallia? Jokamiehen oikeuteenhan kuuluu, että voit kulkea tuolla melkeinpä nyt missä vaan, pois lukea kenenkään pihoja tai alueita, joissa se on kielletty, niin metallin etsimen kanssa. Mutta se, että kun sä laitat sen lapion sinne maahan, niin aina maanomistajan lupa tarvitaan siihen kaivamiseen. Ei lähdetä kaivaa ilman lupaa kenenkään maille. Tästä vielä tuossa vähän myöhemmin meidän videolla. Mistä ei saa kaivaa ja mitä otetaan huomioon maanomistajat. Myös on hyvä pitää sitä maanomistajaa tietoisena, että mitä sieltä löytyy, kun sen luvan on sinne saanut. Tästäkin vielä hetken päästä. Milloin tulee maan kaivaminen lopettaa ja miksi? Pitääkö löytö osata tunnistaa ja kenen otetaan yhteyttä museovirastossa? Ja sitten tätä lainsäädäntöä. Muinaismuistolaki, löytötavaralaki, luonnonsuojelulaki, rikoslaki ja jokamiehen oikeudet on ne, mitä tulee tietää. Kun esine on yli 100-vuotias, niin automaattisesti se on valtion omaisuutta, museoviraston omaisuutta ja he itse päättävät siellä, että ottavatko he nämä löydetyt tavarat museovirastolle kokoelmiin tai tarkasteltavaksi vai saako löytäjä pitää. Tämän jälkeen mennään löytötavaralain mukaisesti, eli jos se on arvoltaan alle 20 euron arvoinen, niin silloin löytäjä saa pitää, mutta sitä suuremmissa summissa niin sitten viedään poliisilaitokselle ja tehdään niistä ihan paperit siellä, että olen löytänyt tällaisen. Ehkä tämä enemmän niin kuin jossain rannoilla, jos löydetään tyyli joku monen 100 euron arvoinen sormus, niin se on poliisilaitoksen kautta, jos ei kukaan 3 kuukauteen sitä sieltä hae, niin silloin sä voit pyytää sen itsellesi ja sitten se on sun. Luonnonsuojelulaki on tärkeä tietää, että missä saa kaivaa. Luonnonsuojelualueella ei kaiveta maata. Ja rikoslaki on totta kai tärkeä tässä, että ei nyt lähdetä mihinkään hautausmaille kaivamaan. Tai saatikaan, jos me tiedetään, että siellä on muinaisjäänteenä joku hauta, niin sinne ei lähdetä kaivaa. Ja jokamiehen oikeudet totta kai, että mitä saadaan tehdä ja mitä ei. Ja sitten puolustusvoimille totta kai kaikki, mitkä on aseita tai muita tämmöisiä, niin ne on automaattisesti puolustusvoimien omaisuutta. Mutta tämä on erittäin hyvä opus sellaiselle, joka on kiinnostunut metallin etsinnästä,
kannattaa lukea ihan ensitöikseen tämä ja sitten miettiä, että okei, onko mä valmis näihin noudattaa näitä lakeja ja mennä näiden säännösten mukaan. Samalla lailla, jos laittaa Googleen metallietsinnän tai harrastajan opas, niin löytyy myös tämä vanha museoviraston versio, mikä on tämän näköinen, mutta aivan samat tiedot löytyy tästä. Sitten sinne kyppiin, eli kulttuuriympäristön palveluikkunaan. Täältä löytyy myös ilppari, eli tätä kautta pääsee tekemään ilpparin ja sitten antaa palautetta tästä palvelusta tai ladata museoviraston paikkatietoaineistoja, mitä täältä on. Arkeologisia kohteita käytän paljon siinä, että täältä näkee ihan paikkakuntakohtaisesti, että mitä kaikkea on löytynyt. Ei muuta kuin hakemaan. Vedetäänpä tuolta nyt ihan lonkalta joku, mikä täältä lähtisi. Vaikka Tornio. Se tuli nyt ekana. Katsotaan, mitä Torniolta löytyy. Tuolta hae. 170 kohdetta. Mun täytyy sanoa, että en ole tainnut, onkohan koskaan Torniossa käynytkään. Mutta täältä näkee kaikki asuinpaikka, kivikautinen, työ- ja valmistuspaikkoja, mitäs kaikkea täällä on. Kivirakenteita löytynyt, hautapaikka. No ne on aina semmoisia kiinnostavia. Kurkataanpa, mitä sieltä löytyy. Siinä näette, on merkitty paikka ja suoja-alue siellä. Eli täältä näkyy ihan kyseessä nähtävästi sotilashauta, virkamaa. Paikan koordinaatit löytyy sieltä, paikan kuvaus. Se on joku sodanaikainen hautausmaa. Alakohteet löytyy, mitä kaikkea sieltä on. Siellä on luonnonkivillä rajattua hautausmaan kulmapistettä ja tutkimukset, mitä on tehty. Ja sitten linkit museoviraston muihin aineistoihin. Ja sitten vähän paikkakuvaakin löytyy täältä. Nämä on mielenkiintoisia. Kannattaa katsoa, mitä kaikkea sieltä omalta paikkakunnalta löytyy. Ja tätäkin saa tosiaan suurennettua ja pienennettyä tätä karttaa, että mitä kaikkea sitten sattuisi löytyy vierestä, että onko siinä lähellä jotain muutakin. Myös vanhat kartat on semmoinen sivusto, mitä mä käytän paljon. Eli täällä nyt tuli Huittinen tonne, katsotaan, saadaanko vähän lähemmäs Huittista. Kyllä. Tää nyt vaikka tosta, keskitetään nyt vaikka tohon. Ja täältä sivusta ihan vuositasolla pääsee katsomaan, kuinka paljon on muuttunut tää paikan kartta. Nämä on ihan mielenkiintoisia tutustua sillä, että jos voi jotain vanhaa peltoa, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Onko se ollut peltoa joskus vai onko se ollut metsää? Sitten kun me löydetään se joku, niin on tämä tosiaan ilppari-ilmoituspalvelu. Ja täällä kerrotaan, että olen löytänyt arkeologiset esineen tai jäännöksen rakennelman, hylyn tai jonkun jäännöksen veden alta. Merkataan siihen, mikä halutaan. Tuolta näkyisi omat ilmoitukset. En nyt ala näyttää tässä meidän ilmoituksia. Sieltä löytyy useampia, koska en halua näyttää tuota paikkoja, missä ollaan oltu. Nämä on sovittu maanomistajien kanssa, että ne ei ole tälleen YouTubessa kaikille kuunneltaan nähtävissä. Eli yleisin toi arkeologinen esine ja jatketaan sitten paikkaa. Nyt peitän tässä mun tiedot ja jatkan seuraavaan paikkaan. Eli löytöpaikkaa pyydetään ensimmäiseksi, kuntatietoa, löytöpaikan nimeä, havainnointipäivää. Ja onko tämä löytynyt metallietsinnässä, peltotyössä, rakennuskaivuutöissä, luonnossa liikkumisessa? Miten tämä on löytynyt?
ja vähän kuvausta siitä löytöpaikasta. Ja sitten päästäisiin jatkaa tuonne seuraavalle sivulle, mutta tämäpä ei nyt halua, kun hän haluaa kunnan tietää. Laitetaanpa tänne nyt vaikka, mikäs me tänne laitettaisiin. Asikkala tuli nyt ensimmäiseksi mieleen. Voi olla, että se jatkat tästä, kun se haluaa vielä oman paikan. Kyllä, haluaa loputkin tiedot. No, katsotaanpa tuosta yläreunasta, että mitä kaikkea siellä on. Tämän jälkeen ilmoitettaisiin löytö, minkälainen löytö on löydetty. Ja siellä on ihan kuvakohta, että totta kai kannattaa kuvalla ilmoittaa, että olen löytänyt klippin kolikon täältä ja täältä, niin se kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Ja sitten siellä löytyy myös lisätiedoista ja siitä löytökohdasta paikka, jolloin karttaan pääset merkitsemään sen, että mistä olet löytänyt tämän kyseisen esineen. Ja sitten lopuksi lähetetään tämä ilmoitus sinne. Nämä on nyt ehkä ne suurimmat, mitä käyttää. Sitten tosiaan vielä tuo maanmittauslaitoksen sivu, mutta päästäänpä veli kertomaan siitä. Siinä oli paljon asiaa. Pirkanmaan maakuntamuseo pitää aina välillä semmoisia kursseja metallinetsijän harrastajalle, että missä näitä samoja asioita, mitä äsken tuossa puhuinkin, niin käydään läpi. Ja sen kurssin suoritettua ja siinä on semmoinen testi lopussa, niin saa sitten semmoisen metallinetsijän harrastajan kortin. Tämä on ihan hyvä näyttää maanomistajille, että hei, mulla on tämmöinen ja mä tiedän, mitä mä teen. Mutta mitäs sitten välineistä? Käydäänkö kurkkaa, mitäs välineistä meiltä löytyy? Sitten tätä meidän varustelua. Tällä hetkellähän meillä molemmilla on Vortexit käytössä, joten siinä ne nätisti seinällä roikkuu. Ja molemmilla on omat liivinsä. Meillä on vähän erilaiset liivit käytössä. Velillä on tämmöinen vähän isompi liivi, missä saa pinpointerit ja juomapullot ja muut laitettua. Ja sitten mulla on tämmöinen vähän itse kyhäilty versio, missä on myös pointerille ja sitten dikkerille omat. Ja kyllä meillä vielä Garretti Ace 400ikin löytyy tuolta ja Noktakin vielä odottelee siinä, että pääsee ulkoilemaan. Ei me olla vielä niistä luovuttu. Totta kai saappaat ja sitten kahluu hommiin, niin molemmilta löytyy noi skuupit. Veli käyttää aika paljon tätä kapeampaa lapiota ja mulla on käytössä tommonen vähän leveämpi, lyhytvartinen. Ja molemmilta löytyy vielä kahluuhousut ja siinäpä ne aika lailla on. Multa löytyy täältä vielä ihan suihkepullo, vesipullo. Joku on nähtävästi senkin vienyt. Tuolla taskussa, väärä tasku. Suihkepullon mukana ja sitten semmoinen kevyt hammasharja, millä sitten siellä pelloilla pystyy puhdistelemaan niitä. Mutta näillä varusteilla me päästään aina matkaan. Ja kyllä, sitä rahaa saa uppoamaan varmaan vaikka kuinka paljon niihin, mitä välineistöä löytyy. Käykää tutustumassa Findetektorin sivuihin. Sieltä saa hyvää apua. Siellä on tosi hyviä asiakaspalvelijoita, jotka auttaa löytämään semmoisen just sulle olevan metallietsimän ja varusteet. Ja joku kysyy jossain vaiheessa, että millä me kuvataan näitä. Meillä molemmilla on GoPron Hero 10 ja niihin noi Rodemikit. Ja sitten editoin yleensä Clipchampin kautta. Ja sitten muutama muukin semmoinen hyvä sivusto, mistä saa paljon tietoa ja apua, niin käydäpä kurkkaa vielä niitä.
Sitten muutama sivusto, jota voin lämpimästi suositella. Kun laitat Googleen hakusanaa, että Aarenmaan alla, niin tulee tämmöinen foorumi, missä on paljon erilaista keskustelua metallin etsintään liittyen. En ala niitä käymään tässä sen koommin läpi, tutustukaa itse. Etusivulla on hienosti laitettu kaikki tärkeimmät asiat tänne ekaksi. Eli montaa eri aihetta löytyy. Facebookissa löytyy tämmöinen ryhmä kuin aarenmaanalla.com. Siellä on melkein 12 000 metallinetsin harrastajaa tai siitä kiinnostunutta. Ja täällä saa kyllä tosi hyvää apua. Mä oon aina saanut avun siihen, että jos on ollut joku semmoinen löytö, että mä en itse tiedä, mikäköhän tämä mahtaa olla, niin siellä on kyllä todella hienosti autettu kyllä porukkaa. Ja sitten vielä yksi tämmöinen, kun teet niitä löytöjä sieltä ja teet ilppari-ilmoituksia, niin on hyvä olla tämmöinen löytöalusta. Tuossa ylhäällä näette on sivuston, mistä pääsette itse tulostamaan itsellenne kuvausalustan, jolloin mittasuhteet pysyy oikeina, kun lähetätte niitä kuvia sinne ilppariin tai mitä muuten haluatte kuvata vaikka noihin ryhmiin. Me ollaan tämä kuvausalusta laminoitu ja se on ainakin pysynyt vielä hyvin kunnossa. Ja ainoa ehkä semmoinen huono puoli siinä, että pikkasen jos otat salamalla kuvaa, niin heijastaa kyllä siitä taustalta, mutta ei välttämättä tarvitse sitä salamaa käyttääkään. Mutta tämmöiset avut tästä. Noin ollaan käsitelty jo se, että missä saa kaivaa ja missä ei saa kaivaa ja vähän välineistä. Joten vaikka tuossa aiemmin jo sanoin, että veli kertoo näistä teille, niin minäpä kerron teille. Katsotaan vähän Maanmittauslaitoksen sivuja. Ja sitten ollaan sivulla asiointi.maanmittauslaitos.fi/karttapaikka. Siinä meidän kaunis Suomenmaamme näkyy. Täältä sivusta lähennetään vähän paikkaa. Mihin otetaanko tuolta vaikka, mikäs lähtee niin parhaiten? Kauhajoki. Laitetaan siihen vähän Kauhajokea lähempänä. Tämä ei ole mulle mitenkään tuttu paikka, mutta Sorvalin kylä. Se kuulostaa just hyvältä. Täällä vasemmalta löytyy karttatasot. Ja täältä kun täppää kiinteistötunnukset, kiinteistörajat ja sitten vaikka tuo ilmakuva, niin päästään vähän kivempaan näkymään. Tuossa näyttäisi ihan hienolta pellolta. Se, että miten me saadaan tietoon, että kuka tämän omistaa, niin me tarvitaan täältä tämä kiinteistötunnus. Tämä on hyvä sivusto laittaa myös kännykkään. Paikantimen kautta sä pystyt koko ajan näkemään, että sä pysyt niillä rajoilla, mihin sä oot saanut luvan. Elikkä jos maanomistaja on antanut luvan tälle tontille, niin se, että sä pysyt näiden tonttien sisällä, niin sillä kännykän appilla saat sen kaikkeen, tai siis se on ihan sivusto, niin sillä saat kaikkein parhaiten avun siihen siellä ihan maastossa. Ja se, että miten me saadaan se tietoon, se maanomistajan tiedot, niin sitten me tarvitaan esittää kiinteistötunnus ja Maanmittauslaitoksen sivut. Mä laitoin ihan tänne Googleen, että Maanmittauslaitos kiinteistön omistaja, niin löytyy tälleen. Ja tuolla selvitä kiinteistön omistaja. Täällä kerrotaan
selkeästi, että sä tarvitset sinne sen kiinteistötunnuksen. Tässä vähän alaspäin vielä. Eli kiinteistötunnuksen selvittämisen jälkeen voit pyytää ilmaiseksi puhelimitse enintään 10 kiinteistön omistajatiedot 1 vuoden aikana. Ja se alkaa siitä, kun sä ensimmäisen kerran kysyt sitä, niin siitä vuosi. Näin ainakin meille annettiin sieltä tietoa. Tai sitten voit tilata myöskin sähköpostitse. Täällä on oma lomake sille ja se on sitten maksullinen. Sama juttu. 10 vuoden aikana pystyy kysymään. Ja sitten kun sulla on tiedot valmiina, niin sitten päästään kyselemään maanomistajalta, että miten on. Mutta palataanpa siihen vielä. No niin, siltä näytti maanmittauslaitoksen sivut. Ja nyt tiedätte, että miten olla yhteydessä maanmittauslaitokseen. Sitten me ollaan tiedossa maanomistajan nimi ja osoite. No, aika helpostihan nykyään Fonectasta saa puhelinnumerot, jos ne on julkisia. Tai sitten vaan mete kop ovelle koputtamaan, että hei, moi, mun nimi on Satu, mun nimi on Veli. Me ollaan kiinnostuttu metallinetsinnästä. Saataisiko harrastaa metallinetsintää tuossa teidän pellolla? Reilu peli. Jos maanomistaja kieltää sen, niin silloin kunnioitetaan sitä. Sinne ei mennä silloin kaivelemaan sinne maanomistajan tonteille. Ja jos se maanomistaja antaa luvan, että okei, joo, menkää vaan. Niin sitten tehdään selväksi molemmin puolin, että mitä saa tehdä. Saadaanko mennä pellolle, saadaanko käydä metsässä, onko jotain semmoisia paikkoja, mistä maanomistaja sanoo, että ei saa kaivaa. Ja sitten ollaan yhteydessä siihen maanomistajaan aika ajoin. Kerrotaan, että hei, sieltä on löytynyt tällaisia, mä oon tehnyt näistä ilpparin ja katsotaan, mitä museovirasto näistä kertoo. Kyllä se maanomistajakin on kiinnostunut sieltä, mitä sieltä löytyy. Ettei tule yllätyksenä sitten maanomistajalle, että hei, sieltä on nyt löytynyt tällaisia ja me ei olla käyty näyttää niille yhtään mitään. Reilu peli, molemmin puolin. Ja just se, että kun sä oot saanut sen luvan sinne tontille, niin ainahan tulee niitä ohikulkijoita siellä, jotka tulee kyselevät, ootteko saanut luvan olla siellä pellolla. Sitten voidaan reilusti sanoa, että kyllä ollaan. Tai sitten joku, noissa kommenteissa tulikin jo aiemmin juttuun, että joku voi käydä maanomistajalle sanoa, että ootko huomannut, että siellä on joku pellolla tonkimassa. Niin maanomistaja voi sanoa, että kyllä, luvan on antanut. Ja tosiaan oikeasti kunnioitetaan sitä. Ja silloin kun ne kaikki pellot on viljelty, niin niihin viljelyksille ei mennä silloin kaivamaan. Se on kuitenkin sille maanomistajalle todennäköisesti tärkeä siellä, että jos siellä on vilja kasvamassa, niin ei me nyt silloin mennä sinne kaivaa kuoppia ja tuhoamaan sitä satoa. Sitten vasta kun on puitu, niin sitten voidaan mennä. Eli kesällä tulee monesti sellainen tilanne, että ei päästä sinne niille viljapelloille kulkemaan. Silloin voi kulkea rannoilla ja metsissä. Ja muistutus siitä, että jos sä oot saanut luvan siihen tonttiin, että sä saat käydä siellä harrastamassa metallinetsintää, niin se koskee se lupa sua. Ei sitä, että silloin lähdetään porukalla, että voidaan ottaa naapurin kaveritkin sinne. Että jos et sä sanonut sitä maanomistajalle, että hei, mulla olisi tämmöinen kaveriporukka ja hän ei ole antanut siihen lupaa, niin se on yleensä se henkilökohtainen tai porukkakohtainen. Me yleensä käydään aina yhdessä kysymässä sitä lupaa, niin silloin ne maanomistaja tietää, että me ollaan siellä tontilla. Silloin ei sinne muuttuu. Toki jos maanomistaja antaa jollekin toisellekin luvan, niin se on sitten asia erikseen, mutta aina se lupa henkilökohtaisesti. Sitten uimarannat ja tämmöiset puistoalueet. Nehän on yleensä semmoisia, että ne on tämmöisiä yleisiä alueita, niin niihin voi mennä, ellei sitä ole erikseen kielletty siellä. Jos uimarannoilla kaivetaan
niin jos sille nyt joku tulee kieltämään, niin okei, lähtekää, älkää jääkö sinne. Jos sille joku rantavalvoja tulee kieltämään, niin joo, sitten lähdette. Mutta eihän se kaivaminen ole siellä. Ei siellä nyt isolla lapiolla, siellä yleensä mennään dikkerin kanssa, että kaivetaan pieni kuoppa ja peitellään ne hyvin. Ja se on tärkeää monessa asiassa. Ne kuopat, mitä kaivetaan, niin pitää myös peitellä. Niin pelloilla, metsissä kuin siellä rannallakin. Ja jos nurmialueella kaivetaan puistoissa tai rannoilla, niin tehdään se mahdollisimman huomaamattomasti, ettei sinne jää minkäänlaisia jälkiä siitä, että siellä on kaivettu. Ei ole kiva sitten, että meidän jälkeä on semmoinen hirveä tuho siellä rannalla. Ja sitten jos lähdetään kahlaamaan, niin no okei, siellähän ei ole, mutta koetat vähän niin kuin kuitenkin lopuksi sitten sitä scoopin kaivamaa kuoppaa peitellä siellä, että ei nyt kukaan kompastu siellä vedessäkään. Siellä hänen nyt äkkiä kuitenkin peittyykin ne jäljet. Sitten edelleen muistutan siitä löytötavaralaista. Niin kuin tuolla jo kerroin aiemmin sitä, että kun sieltä löytyy puistoista, rannoilta joku yli 20 € arvoinen kultasormus tai muu, niin silloin löytötavaralaki säätelee meidän toimintaa. Ja silloin ne viedään poliisilaitokselle ja tehdään niistä löytötavarailmoitus. Ja jos ei niitä kukaan hae sen tietyn ajan aikana, niin silloin niitä voi pyytää itselleen. Sitten ne on sun. Sitten vielä yksi tärkeä asia, mikä tuossa unohtui multa kertoa ihan tyystin. Kun niitä kaivetaan niitä kuoppia, ja niin kerroin jo aiemmin, että ne pitää peitellä hyvin, ja sieltä tuleekin joku metalliroska, pullonkorkki, mikä tahansa, niin ne roskat viedään pois sieltä. Niitä ei jätetä sinne luontoon, vaan ne viedään kierrätykseen. Meillä on iso laatikollinen tuossa ulkona metalliroskaa, mitä me ollaan kaivettu tuolta pelloilta. Ei ole reilua, että niitä jätetään sinne maanomistajan pelloille tai pellon reunuksille, koska ne voi sitten myös tehdä niille työkoneille isoa haittaa sitten, kun ne on siellä maan pinnalla. Eikä niitä sinne maahankaan kannata se jättää, kun sä oot ne kerran sieltä kaivannut. Elikkä vie roskat mennessäsi, niin ne löytämäsi kuin omat roskasikin. No miten sitten niitä löytöjä puhdistetaan? Ennen kuin museovirasto on antanut mitään lausuntoa niistä, niin en lähtisi hirveästi puhdistamaan niitä erikseen. Mutta sitten jos museovirasto on ilmoittanut, että hei, ei oteta tätä kokoelmiin, että saatte pitää, niin sittenhän sä voit koittaa puhdistaa sitä vähän paremmin. Patapadalla kuivana saa hyvin puhdistettua sitä pintaa, tai sitten kokeillaan esimerkiksi ultraäänipesuria. Ja nyt on ne suurimmat, millä me ollaan koitettu meidän löytöjä puhdistaa. Mutta onhan se ihan hieno ne ajanpatinat siellä, että tarviiko niitä välttämättä edes yrittää puhdistaa. Sitten tämmöisiä muutamia meidän toimintatapoja. Me ollaan aika ajoin aina kiitetty sitä maanomistajaa, että me saadaan siellä toimia siellä hänen pellollaan tai metsässä. Jouluisin esimerkiksi usein viedään maanomistajille pieni joululahja kiitoksena siitä, että saadaan olla siellä. Ja totta kai kuvata vielä sitten videoita siellä heidän maillaan. Ja sitten jos on ollut joku semmoinen, että me tiedetään, että sillä voi olla henkilökohtaista tunnearvoa sille maanomistajalle, esimerkiksi joku hopeinen lusikka, jossa on kaiverus, ja tiedetään, että esimerkiksi tämä kaiverus voi olla hänen iso äitinsä, niin ollaan viety sitten maanomistajalle ne semmoiset tunnearvolliset, mitä museovirasto ei ole ottanut. Sitten joku kysyi sitä, että mitä me tehdään niille meidän löydöille, mitä meillä on. Meillä on kaikki säilytettynä
minigrippusseissa. Me kerätään minigripppusseihin aina niin kuin paikkakohtaisesti niitä löytöjä. Eli ne löydöt, jotka on jäänyt meille, museovirasto ei ole halunnut niitä lunastaa, niin löytyy paikkakohtaisesti minigrippusseista. Niistä on sitten aina kiva käydä aikaa ajoin näyttää sille maanomistajalle, että hei, sun tontilta on löytynyt tämmöisiä, että se maanomistajakin tietää vähän sit omasta kiinteistöhistoriasta sitten enemmän. Ja sitten sovitaan siellä, että kuka haluaa pitää mitkäkin löydöt. Pääsääntöisesti ne on ollut niin, että ollaan saatu pitää ne löydöt, mutta muutamia on semmoisia, jotka on halunnut jotain tiettyjä muistoksi sieltä. Silloin ne suotakoon sille maanomistajalle. Ne on semmoisia meidän ja maanomistajan välisiä sopimuksia sitten, että miten toimitaan missäkin. Mutta kun me kaikki pidetään huolta näistä yhteisistä säännöistä, niin tämä metallinetsintäkin on meille kaikille semmoinen hyvä ja kiva harrastus. Kun me tiedetään lainalaisuudet ja muut säännöt ja kaivetaan vaan niillä kiinteistöillä, mihin me ollaan saatu lupa. Ei lähdetä oikeasti kaivaa kenenkään muun maille. Toivottavasti tästä oli sulle jotain hyötyä. Kommentoi videolle, jos me ollaan jotain unohdettu tai sitten ihan muutenkin. Se on moi! Jos tykkäät videosta tästä, yläpeukkua sille pistä. Ja jos seikkailumme kiinnostaa, kanavan tilaukseen laita.